Pohjois-Savon värejä keltamustaa tässä etualalla. Naismaraton rata on auki, siellä on luistelijoita. Mä menen kohta katsoa vähän tarkemmin. Pienen pakkasjakson jälkeen taas suvikeli. Ja tää lämmin nyt jatkuu varmaan tonne helmikuun puolelle asti, että ei kovin ihmeellisiä pakkaslukemia olla kokemassa. Luonnon jää elää. No niin, käydään vähän katsomassa miltä tää Ice Marathon rata näyttää. No niin, laavu tänne on ainakin tullut viime visiitini. Oho, nyt mennäs tuolla lipaat, vettä jäällä. 4 kilsaa, 2 kilsaa, 1 kilsa. Nämä radat on auki. Nyt tämäkin liikkuu aika varovasti. Kyllä en halua kaatua täällä. Nastarenkailla pääsee aika hyvin. Jokunen luistelijahan täällä on. Joo, kyllä tää varovainen on tää askel tässä. Ei viittis lippoja ottaa, täällä kastuu. Potkukelkka saattaa olla yksi turvallisimpia menopelejä nyt sitten. Tällä kelillä.